Joo, kuusiaitojen leikkaukset ja mieluiten aina tällainen niin pyrkien ohentaa ja tekee tämmöisen leikatun A-kirjaimen. Tuossa oli vähän lipeitä savista maata, eli verin kivien tykönä lojot. Ja vaikka on tuommoiset turvakengät, niin tuossa kun on tuommoinen liukas savinen kiveliö ja sitten yrität leikata, niin niihin tämä vaan kävi, että vedettiin lojot herran siunausta ja kone kädestä. Että kyllä kannattaa pitää niin kuin tangossa ja valssissa lyhyet askeleet. Enkä tossakaan nyt mielestäni pitkään ottanut, mutta ei paljon tarvitse olla, kun on tuommoista kiveliä ja saviperäistä maata. Niin tällainen huhtikuun 14. päivä. Täällä on helpompi kuin tuommoisia kiviä eikä liuskaspintoja. Sillä lailla tuonne kauempana on sitten, mutta ei tässä näkyvällä osuudella. Yhteydenotot talonmiespalvelut gmail.com ja seteliä kouraa, niin hommat käynnistyy aina. Kotitalousvennys, kuittitilaus, sähköpostiin. Se on kaunista kevättä.